No niin, Testo, Timo ja Iso Aaro lähtee jännille seikkailuille kohti kalliota. Meillä on vielä kolmas apuri tässä mukana, eli kaikille tuttu lihapulla. Siellähän se on. Aha. Aha. Mä kun luulin, että näin hienossa autossa noin ovet nousee niinku ylös. No niin, nyt tultiin tänne Kallioon ja haluatko Joel kertoa missä me ollaan? Minä? En minä tiedä. Kalliossa. Elikkä me tultiin tänne Room Escapeen, elikkä onko tää Inside Out -nimikkeellä huone, jossa meidät lukitaan tunniksi ja sen tunnin aikana meidän täytyy selvittää jonkinnäköisiä tehtäviä tai palapelejä, jotta me löydetään tiemme ulos sieltä. Ja nyt katsotaan miten käy, kun 3 tyhmää bodaria laittaa viisaat päät yhteen ja lähtee 2 tyhmää ja 1 viisas. Harvias. Jätetään se sanomatta. Sillä kaikki voi ajatella, se tarkoitti mua. No kohta se selvii, kun katsotaan miten käy. Kyllä me ulos päästä. Koska jos ei järjellä. Kyllä näitä tykkään kato koulutettu. Iso A näyttää, että mistä se iso liise tulee. Kaikki kyllä juoksee sen jälkeen, vaikka seinästä läpi. Sitä ei sit kuvata. Tulee liikaa julkisuutta. Pitäisikö ite perustaa tämmönen bisnes, että tämmösen jonkun huusollin tästä vaan vuokrat, siinä on semmonen pieni tyhjä huone vaan ja sit sinne vaan laitan tunniksi jengiä oven kiinni ja päätä ulos! Tunti aikaa! Sitten vaan tunnihan siellä, voi vittu! Tämä on maailman vaikein escape room. Kukaan ei ole päässyt kaikki vaan vitsi, se on kyllä. Mä menen haastamaan itteni. Sitten on tyhjä huone vaan. Kaikki escape room menee sitten. Se on kyllä vaikea. Vittu se Vatanen, se on kyllä viksu jätkä, kun sai meidätkin huijattua. Ei vittu kun ei löydetty ulos. Moi, morjesta. Vai oottekohan tänne etsivät, ketkä me kutsuttiin paikalle? Pitää paikkansa. On, hyvä. Joo. Ja kaikki on paikalla. Ghostbusters. Sisään vaan. Nyt mä oon ihan mukana tässä tarinassa. No niin, mahtavaa, että pääsitte paikalle. Mä tiedän, että te ette varmaan hirveästi ole briefattu tuolla asemalla. Tuli aika nopea soitto. Joo, no siis mä voin nyt tässä briefata. Eli tässä on takapihalla sellainen iso sirkus, en tiedä näettekö matkalla. Joo. Se on aika friikkimäinen, tosi makea show. Ne on vuokrannut meiltä tästä takahuoneen vaihtotilaa ja tällaisen. Ja oon kerran käynyt katsomassa, en muuten mene enää, on kohta miksi, mutta tosi hieno show. Valitettavasti siellä on ruvennut porukkaa katoamaan katsomosta. Okay. Aina joka showsta yhtäkkiä katoo. Poliisit on penkonut läpi kaiken, ei löytänyt ruumiita, verta, ei mitään. Me ollaan niinku jumissa näiden kanssa tässä. Ja ahdistaa ihan sikana, että toivottavasti saatte jotain selkoa tähän tilanteeseen. En tiedä, onko se koko frikkimäinen perhe, joka on sitten takana, vai onko se vain joku yksityinen. Jos te pystytte menemään sisään, ettei mitään todistusaineistoa, millä ne vois laittaa telkien taakse. Ehkä ne ei ollut ne, mutta veikkaa vähän kuuntelen niitä juttuja, ettei ne ihan tervejärkisiä siellä ole. Joo, kyllä haiskahtaa vähän hämärällä. Joo. Yrittäkää olla aika varovaisia, ettei tarvii mitään heitellä tai käyttää voimaa tai niinku jälkiä. Me ollaan kyllä totuttu sellaisen. Valitettavasti täällä ei voi Okei. Räyttelyllä on tykkeet. Joo. Mä tiedän, että olette ammattilaisia, mutta jos tulee sellainen, että on pakko tarvii apua tai muuta. Mitä? Onko täällä turvasanaa? No turvasanaa ei oo. Voitte huutaa apua, niin Okei, se toimii. Se on semmonen kansainvälinen joo. Jep. Mut sitten sun oven toisella puolella vieressä on apunappi, jota voi painaa. Okei. Mä yritän muistella kaikkea, mitä mä oon kuullut noita juttelevaa autoja, niin jos se auttais mitään. Älkää. Joo, nyt se alkaa. Sisään vaan.
Onnea matkaa. Mitä? Hei, me lähdetään tutkimaan tätä huonetta vaan. Mut mä yhtään antoiko se meille joku tehtävä, koska mä en oikeesti kuunnellut yhtään. En mä tiedä ainakaan. Mitä sä? Tajusit sä mitä sä sanoit? Mitä hajua? Okei. Mut siis nyt toi ei ollut vitsi kun mä kysyin, että pitikö se joku selkeä juttu mitä piti tehdä. Mä keskityn vaan sen Aaron käteen. Mut siis meidän pitää päästä ulos täältä. Joo, no lähdetään tutkimaan mitä löytyy aluksi. Okei. Mä mietin, pitääkö meidän napata jotkut. Täällä on kuitenkin. Nappuloita. Monta pelottaa tommoset. Okei. Kato. Aina painat, kun ei ottaa kaasua saatana. Ja tähän tarvitaan numeroyhdistelmä. Jos jostain löytyy numeroita, niin sitten me kokeillaan tohon lukkoon sen. Koska täällä on lukit. Tärkeimmät. Mä en jaksa välittää avaimista nyt. Hitto, mutta hyvä valotus nyt. Onko? Kato. Oh yeah. Kyllä tarvii pari poista. Okei. No niin. Tuli pakko ottaa pieni rohkaisupumppi. Mitäs silloin? Vittu tuo englanti mä en ymmärrä sanaa. Onks täällä peili jossain? Ei kun siinä onneksi siinä on suomeksi. Mä olin eka niinku, että mitä hemmettä. Valta nyt tässä tulee peili, tää suurentaa. Tuosta kun nappas kyllä hyvä selfie. Vittu kun jää puhelimet sinne. Okei. Enkä oo fiisu. Kukaan saa käsillä. Mä luulen, että kuvaajalla olisi kaikista parhaat skillsit tuohon. Kokeile Aaro, sä oot aika feministi. Mä oon se feministi. Minä oon sovinisti. Minä en osaa. Käsilaukku. Mulla on koton tällainen. No niin, täällä on tää lappu. Mitäs siellä on? Kato, onko se jotain? Eikö se tapa peruspyy? Tampaan. Meidän täytyy löytää tapa, jolla teleportata ihminen taikalaatikon avulla muualle. Tuolla oli ainakin joku laatikko, mikä auki tuolla sen ennen toisella puolella, mutta se oli tyhjä. En ymmärrä, miksi hän peittää kaiken eukalyptuksella. Miksi hän tarvitsee näitä muistoja. Puhutaan niinku muistoista. Ja sitten tää on eukalyptus ja piparmin. Toihan on muistipeli toi. Tää on ihan tylsä. Eri nimi. Miten nimi se on? Siis joka on ihmisten nimi. Diana. Polo. Anna se pullo tänne. Lea. Itan. Näistä se oikein mitään. Tää on titanin öljy. Titan Healthcare. Mikä se on? Tää on kyllä nyt. Meillä on niin hyvässä ajassa, mä näytän teille tempu tähän väliin. Kyllä. Mikä joku tohon vaati? Silloin me tohon boksiin. Aivan, toihan se on. Joo joo. Täytyy löytää tapa, Ei mä tonne voi mennä. jolla teleportata ihminen taikalaatikon avulla muualle. Niin. Okei. Tässä on varmaan joku... Mä en usko, että tää lattia kestää kyllä mua, mä tein. Nyt kuuluu lippu. No, onko? Ei tänne laittaisi jotain, mikä ei kestä. Niin, tuskin. Mahut sä sinne? Uskallat sen? Ne vaan Mä siinä ajattelin, puolella että otettiin. No niin, hän on potkista ainakaan. Mä mietin vaan, onko tää joku liipasen sitten. Sitten me laitetaan sut sinne. En mä oikeesti kuollut, mä vaan leikin kuollut. Ei, mä en pääse pois. Nyt en pitää keksiä, miten mä pääsen pois täältä. Aha. Kahvi, syö. Kahvinpullo. Et uskalla. En mä kyllä tajuu tästä mitään.
Miten se lääkkeisiin? No, silloin ne lue sitä karakterista. Hei. Silloin vitusta noitin tai joku paranoidehan tai on. Tai jotain. En mä tiedä, se oli Veikka. Joo. Show kestää vielä 40 minuuttia. 20 niin saa mennä. Toi on meidän vikabossa. Aha. I wanna play the game. Hei! Täällä on numerot. Age 5314. Eikö 151 5314. Mä lukeen tähän. Paljon sanopaa vielä. 5314. Ei kun täällä on kirja. Tarkoittaako se nuohota mikä se on? Tätä. Vai mikä merkki? Tää. Mitä merkkejä siellä on? Siis tommonen. Se on. Mutta onko se tällä puolella mitään niinku? Ei, täällä on vaan ympyröitä ja... Tuolla on lukko, missä on niinku kirjainyhdistelmä. Keksittekö siihen jotain? No en mä nyt tiedä, mutta Eka se ei oo aata yleensä. Okei, no sitten meni jo varmaan vitukset ysin. Ja me ollaan tyhmiä. Ei olla. Tyhmät pojat. Jokaisen. 4. Yes. Vai saat me johonkin kirjoitettu nää ylös? Mä en kuule vaan ton pillun, mä voin keskittyä mikä muu. Monta numeroa tosta tulee esille? Melkein kaikki todistusaineisto, joita lähdimme etsimään, löytyi. Ja Melkein oltiin hyvin. melkein meni jo. Aika pitkällä mä kumminkin tää Jep. silleen, kun Pauli valitti, että varmaan ihan Yes. säädittävimpi on. Oliko? Tää oli ihan viihdyttävää. Ihan hauskaa kyllä. Kuinka moni pääsee tai prosentuaalisesti niin pääsee täältä No pois? tästä joku 1/4 tai 5 porukasta. Okei. Joo. Tuossa on toi Wall of Fame on, että nyt parhaita aikoja siitä, niin Joo, no, okei. aika haastavia. No, Tyhmiä ensi koneita. kerralla. Semmonen. Joo. Oot niin ennen pelannut? Joo, ei. Mä oon ollut Mä en. kerran. Mä olin siellä toisessa mestaajassa, oli semmonen baari. Niin meillä. Joo. Joo. Se- Monsters and Madness. Joo, just se. Joo. Se on... Kyllä tästä tuli vähän semmonen lapsen omainen innostus. Siellä on joku oivallus jotain, sitten Niin, tulee yes. hauska. Joo. Sitten seuraava ehdostunnit. Joo, voi vittu, näitä löytyi lisää vielä. Niinpä. Hyvä. Yes. Voidaan tulla hätään. Vähän tuli lämmin tossa Joo. vessassa. Oli tässä kuuma. Joo, noin kesällä ainakin vähän. Joo. Vähän kuumia. Missä on Wolfsheim? Tästä löytyy. Okei. Harrastelijoita. Niin. Et aluksi kun nää tuli, niin ne vaihtui koko ajan, mutta ne on vähän jäänyt tolleen kun... Mikä toi hint? Ai niin, et kuinka monta kertaa kysytte jeesiä? Okei. Vai niitä on tämmösiä ihan harrastelijoita, ketkä niinku fiilistellään tähän kunnolla? Okei. Ihan hauska. Matkustaa ympäri maailmaa. Joo. Käy pelailee. Onks täältä jotain semmosia oikein extreme juttuja, semmosia, mitkä on vedetty sit oikeesti Amerikan malliin? Että oot jossain kartanossa niinku... Mä Ja en siellä tiedä. on näyttelijöitä tai No jotain Suomessa on kyllä semmosia. joissain näyttelijöitä. Okei. Ja Joo. sitten, mutta en mä ehkä ihan jenkki-styliin ole. Joo. Vielä. Niin just. Niinpä. No onks teillä tässä samassa mestassa vai onks toi tän mesta ainut luo? Niin kuin tossa on. Ja Okei. Niin. Okei. No niin, tultiin Escape Roomista, Inside Out, mikä nyt on nimike. Ja tiivis tunti kyllä meni. Kyllä siinä vähän aivot sai ajateltavaa hetkeksi aikaa, kun joutui niitä palapelejä ja selvitellä siinä. Ja muutenkin kahden tyhmän bodarin kanssa, kun yrittää olla samassa huoneessa tunnin, niin kyllä siinä vähän alkaa jo järki palaamaan, mutta mikäs fiilis Aarolla jäi? Helvetin hauskaa, että pitää uudestaankin kokeilla joskus aina. Joo, hyvä porukka toi. Ehkä on isompi hauskaa. porukka Niin, vielä niin voisi just. olla, niin olisi mukavampaa vielä. Siinä on löysää. 10, niin sit saa Se taisi olla 2-6. 10, niin toi yksi 10 tän yksi kokoista peli mahtuu olisi tuo- ollut helppo Mahtuu kaikille tollasen yksi. tilaan. Niin. Joo, oli hauska kyllä. Oli. Siis mun mielestä hauskaa tommoista ajanvietettä. Ja eka nyt oli vähän se, että
Mutta sitten taas toisaalta, kun se vähän juttu, tai siihen vähän pääsi siihen juoneen mukaan. Vähän niinku, en mä tiedä, joku elokuva sä välillä uppoudut siihen. Niin tossa oli vähän samanlainen. Oikeesti mä välillä ajattelinkin, että kohta sieltä tulee joku tai vaikka ei sieltä tulekaan, mutta siihen uppoutuu siihen tarinaan ja sitten tunti meni aika nopeasti. Niin meni ja sitten unohdit kaiken muun maailman. Joo. Vaan siinä, että se oli joutuu keskittymään niin paljon. Se on mukava välillä joutuu pistää aivonystyrät vähän koville, kun ei tuo normi-arki ehkä niin paljon joudu ratkomaan mitään, että sä oot himassa ja mietit missä vitus se muropaketti on ja rupeat jotain vihjeitä etsimään himassa. Taas tommoista niin ei koskaan joudu tekemään normi-arjesta. On ihan hauskaa pistää niin nystyröille vähän vauhtia. Hyvä. Mutta mun mielestä oli tosi hauska. Joo, tää on mun toka kerta kun mä oon tällaisessa ja ekan kerran jälkeen oli aika lailla samanlainen fiilis, että... Iso on. MP. MP. Joo. Mielipide. Niin. 4/5. 4/5. 4,5/5. Me painetaan tällainen. Koskaan ei voi antaa 5/5, koska sä et oo kokeillut kaikkeen. Sä et voi sanoa, että se oli paras. Niin sit saattaa olla vielä joku parempi, mikä on 5/5. Tuo oli 4,5/5. Joo. Te ette päässyt läpi. Ei päästy, vähän no, tarviko sitä nyt sanoa tähän? Mut me meinattiin päästä ja se on yhtä lähellä kuin niinku päästiin, eli mun mielestä me onnistuttiin hyvin. Valtainen käy vähän hitaalla, meidän piti ihan selittää silleen, miten nyt tapahtuu ja näin, se vähän hidasti meidän toimintaa. Niin, mutta tämmöstä elämää. Nyt lähdetään porukkaan. Kyllä. Nyt on Inside Out koettu ja tosi hauska kokemus oli. Tää oli mun toinen kerta, kun mä oon tämmöisessä. Näitä paikkoja on 2, eli Kalliossa ja sitten Vuosaaressa semmoisessa hotellissa kuin Rantapuisto. Ja näissä 2 paikkaa on ilmeisesti monia eri huoneita. Tää on hauska kokemus. Hyvällä porukalla käykää kokeilemaan ihmeessä, eli voitte varata oman kokemuksen insideoutescape.com ja käyttäkää promokoodia TESTO20, niin saatte 20% alennusta. Ja tää koodi on voimassa elokuun loppuun asti. Me 3 tyhmää bodaria ainakin tykättiin tästä. Ja meillä oli tosi hauskaa, naurattiin paljon ja läppälens. Eikä hyvä porukalla tulee hyvä kokemus aivan varmasti. Näitä tulee varmaan ehkä tulevaisuudessa jopa lisääkin, ehkä kun toinen huonekin kokeiltua. Tilaa kanava, tykkää videosta ja nähdään ensi kerralla.